Voi vittu nyt saatana, mun puhelinkin tippuu tässä. Jengi, jotka ei tiedä mikä on Dark Souls, niin se on siis vittu maailman vaikeimpia pelejä ja se testaa vittu ihmisen hermoja ja elinhalua. Se on sitä mitä on Dark Souls. Vittu, onko se kusipää vielä siellä? Voi vittu! Vittu! Perkele! Perkele! Taas tuolla. Vittu, repikää siitä. Niin. Kuulostaa siltä, että tuolla alhaalla ei oo mitään mukavaa ainakaan. Käydään kattoo. Kuka sinä olet? Katso saatana, kun minä vedän saatana. No niin vittu. Sinne männö! It's locked. No vittu, no shit. Voi vittu! Kulpaa tulee saatana. Niin. Siitä vaan yrittämään, sitten kuulkaa. Juu, vittu, ei todellakaan, ei vittu, se nyt kuoltiin. Nyt me kuoltiin, ai vittu, äkkiä! Woohoo! Mis mä ees oo? Come on! Ihme vitun! Joo, haista paska. Vittu kusipää, saatana. Vittu ihme joku Lydex Gündyr 2, saatana. Vittu kusipää. Vittu! Nee, vittu. Mä menetti tietenkin kaikki mun sielut, saatana. Haistakaa paska. Vittu, saatana huoka vittu, kuole vittu kunkkasi. Niin takas tänne vaan. Joo, vittu huijaria saatana. Joku ihme vittu kylpä. Ihme metsimake tääkin saatana on. Noi vittu! Yeah, fuck you! Fuck you vittu! Haista paska! Tähän me niinku kuollaan nyt koko ajan niinku vittu oikeesti. Nyt lähetään vittu. Wahaha! Mitä vittu? Woo! Mother... Vittu!
vittu. Kato perkele, tässä oli sisua, saatana. Noi. No niin. No niin, nyt mennään. Vittu komiksia, saatana. 2 vs 1 ja tää on vittu reiluun, saatana. Nyt lähettiin vittu. Vittu, nyt mentiin. Kuole! Tapauks mä sen? Huhhuh! Hienosti! Meillä ei vaan helttiä yhtään, eihän tää nyt vittu auttanut mitään, mutta... Minkäs teet? Minkäs teet? Jätetään se omaa arvoa, joko? Welcome home, Ashen One. Speak thine heart's desire. Level up. Then touch the darkness within me. I'll touch the darkness within ya. These sovereignless souls. Farewell, Ashen One. It's over, Anakin. Joo, mennään vaan. Hei hei. Oh shit. Ui vittu, mä säikä hei tota kusipä. Mikä vittu olet sinä, saatana? No nyt. Huh! Ei meillä paskia ne osuu muu. Aha. Tämmönen spede. Ah, tää on fiksumpi kuin noin muut. Mit... Ihme runkkasi. Ei! Ei vittu! Ei oo todellista! Ja vittu vieläkin piakseen mua. Vittu mikä runkkari! Vittu! Haista paska! Joo, vittu nyt lähti! Niinku, ei, ei, ei. I'm done. Mä oon niin vittu done. Mä oon niin vittu done tän pelinkaan, niinku vittu oikeesti. I'm so fucking done. That's it. That's it. That's it. I'm done. I'm done. Mä oon niin vittu done tän pelikaa. I'm so fucking done. I'm so fucking done with this fucking game. Niinku vittu. Vittu. Kusipäitä saatana kaikki. Mä kyllä vittu tapan itteni! Nyt se tulee!